syystöiden ohessa on kiva vähän askarella. Ja mä oon tehdä nyt semmosen kranssin, johon mä käytän muun muassa näitä läänenheisiä angervoja, joita kasvaa tässä taustalla. Mä teen tällaisia nippuja näistä läänenheisiä angervoista. Mulla on tämmönen vaalea lajike, sit mulla on tumma diabololajike ja niiden tällaisia hedelmystöjä. Ja näitä oksia mä kierrittelen tähän sitten läpi tämän kranssin ja yritän vaihdella näitä kasveja sillä tavalla, että siitä tulee mahdollisimman värikkää ja kivan näköinen. Sitten sitä voi höystää aina tämmöisellä keveällä heinällä, niin siihen tulee semmoinen kiva keveys mukaan. No niin, ja nyt kohta työ on valmis. Mä kävin vielä hakemassa lisää kasveja, koska tää oli aika iso kranssi kuitenkin. Ja nyt kun tää on saatu käytyä kokonaan läpi, niin nyt tää on sitten valmis ja sitten vaan katkaistaan tää rautalanka täältä ja taitellaan se tänne kranssin taakse söpösti. Ja siihen voi tehdä myös ripustuskoukun, jos haluaa. Ja tämän voi antaa ystävälle tai ripustaa omaan seinään.